Mies murtuu, hän ei ole murtunut laisinkaan, hän on ihan itsensä herra ylppö. Sinut on nyt sitten teilattu, koska sinä teet kappaleen nimeltään Mies murtuu. Ja miksi sinut on teilattu? Mikä tässä nyt on väärin? En mä tiedä, siis mä kuulin tämän jutun, mä en ole itse lukenut, mutta mä kuulin tämän Nuorgam-lehti, ei se ole lehti, se on nettisaitti, niin mä vaan kuulin tuolta kapakasta niin, että kaikki miespuoliset oli haukkunut ton biisin ihan paskaksi ja naispuoliset, ainoa naispuolinen arvostelija oli digannut tosi paljon. Niin. Mutta en tiedä, pitääkö se nyt ihan paikkaansa. Noi jutut, mitä nyt kuulee jossain kapakassa, niin on yleensä hieman oikaistu. Mutta oot sä nyt sitten kuitenkin vähän tyttöjen ystävä niin sanotusti? No joo, musta tuntuu, että tää levy on ihan oikeasti enemmän tyttöjen niin kuin levy sikäli, että mä luotan siihen, että naiset pääsee siihen emootioon. Tai siis tämä on semmoinen juttu, että tätä on aika hankala selittää, mutta mä yritän. Onko tässä joku kiire? Ei ole loppuelämä. No niin, siis kun mä halusin tehdä sanotukset todella vereslihalla ja tosi nopeasti. Ja just siltä, miltä tuntuu. Ilman mitään älykkyyttä, ilman mitään nokkelia. Mä en halunnut lyödä laudalta morriseytä. Se tapahtuu nykyään Suomirokissa liikaa, että yritetään niin kuin olla kovempia jätkiä kuin Juise. Ja sitten tehdään helvetin niin kuin hienoja sanotuksia ja hierotaan niitä pitkään. Tällä uuden levyllä, tässä Mies murtuu -biisissä on just kyse siitä, että kirjoitetaan se, mikä tulee heti ekana mieleen. Ja nyt tehdään tämä niin kuin nopeasti. Ja että kun mä oon niin järjettömän kauhean ikävä tai nyt on niin hirveä polte tai tuo ihana ihminen on niin ihana, että mä en niin kuin kestä, että miten minun kaltaiseni surkimus pystyy valloittamaan tuon ihmisen. Sen nyt mä laitan tähän biisiin ja sitä mä hain.